Ja oikein hyvää iltaa kaikki YouTuben katselijat. Jatka taas Fearia nyt siitä, mihin viimeksi jäätiin. Eli tapettiin tää talhaa, ne jotkut ihme randomi tyypit. Ja mennään sitten päin. Mitäs täältä löytyy? Siellä on ase! Hahaha. Granaatti! Kaapelista ei löydy mitään. Mitäs täältä löytyy? Mä oon nyt varmaan ihan jossain. Joo, mä veikkaan, että tänne ei pidä tulla. Sinne tonne ylös täytyy mennä. Ja... mikä nyt se... Ahaa! Kukas mies toi? Ai se toi tyyppi, no niin. Yritetään pätkii. No ei pätki enää. Bum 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 bum. Hehehehe. Toi lähti jonnekin muualle, toi hulilupteri. Katon tuli tekstykset Fire in the Hole. Moi. Pumpeltu, onko siinä on vähän räjähdetynnyri, mennään kauas, kun se räjäyttää se. Oh shit. No niin, että se kuule mihinkään nyt katosi. Pum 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 pum. No niin, porukkaa tulee vieläkin jostain vai? Ah, sieltä tulee. Bum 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 bum. Kuka tahtoo sit seuraavaksi vielä turpaa? Kudit lähtee alkaa tästä vähän loppumaan. Joo, on ihan se siinä. Submachine gun on ihan huono. Mitäs siinä? No joo, saatiin tohon vähän lisää muteja. Okei. Okay. Mikä ne se oli? Okei, okay, siellä on imposition. Wait for my signal. I thought I heard something. Se on. Hallo. Tiedä, että ootte täällä jossain. Ah, siellä. Bum, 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 bum. Ah, se on toinen. Että sä kuulet tapaamaan, saako tiäjä? Saako tie tappo mut? Se tappo mut, ei. Okei, palataan pian takaisin. Mä menen sinne takaisin. Pian nähdään, moro. Ja tervetuloa takaisin tänne. Näin saatiin tapettu tästä huoneesta. No kaikki, mulla on vähän aseet. Vähän meni konekiväristä kaikki loppu. Olis mitään vähän lisää. Okei, mä uis jumalauta, se on tollanen samanlainen äijä. Nyt karku niin hemmetin kova. Huijakkaa, kun mä en jaksas. Nyt ei oo konekiväristä kutee. Joten pakko olla tälle pissettä siitä, niin... Missä se yks siellä yks tyyppi? Mä vaan sanon, että se meidän robotti tulee alas sieltä. Kuva tapauks mä sen robotin? Ei, siellä se on! Okei, se on tulossa alas. En mä kuule päässä sitä alas. Mä säättuu se. Kimppuu. Bum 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 bum. Sori, mä unohdan vähän puhua välillä. Tottu se tohon noin, kun oli nauhoitus pois päältä, niin... Onks mä matalana? Olen. Vahingossa mentiin matalaksi. Ei voi mitään. Katsois vähän... No taas submasin kun nyt on tilalle, kun... Muuten olisi kiva olla vähän niinku konekivärissä jotain kuteja. Nyt on ainakin joku konekiväri sitten mukana itselläni. Assault rifle. Onko se sellainen Katsois kun mun on sitten... Ah, se on just tällainen, mihin me tarvittiin kuteen. No okei, sitten. Kyllä sieltä tuli siellä robotti taas. Tuli sitten ovesta läpi. Mulla on tästä sillä hienoilla pelottavilla käytöllä, mites... Okei, eli kun kyyti tarvitaan pois täältä. Saanko tänne? Okei, jes, saatiin granaatteja.
Jaa, armureita ja mikäs se toi? No se on taas sellanen naulapyssy, millä ei tehdä mitään. Ei yhtikäs mitään. Armureita lisää, kiitos. No. Noni. Okei, nyt mä oon oikein tänne päin. Hallo! Sitten löytää kivoja, söpöjä, mörköjä. Okei. Ei lupa hyvä tämä paikka, ei. Ihan hiljast on. Saving checkpoint, eli tuleeko sitä kauu tai sotaa. Tuleeko sieltä ikkunasta joku. Ei tule. Onks tuolla joku? Tuleeko tänne? En. Helikopteri! Onks toi fett? Ei kun no. Noit sotil. Okei. Okay. Check in. Yes sir. Pääskö tänne? No en pääs. Miten mä sit pääsen pois täältä? Mä sit kyykys oikein mitenkään pääsen. Pääs. Mä en siellä siis päästä aina. Okei. Okay. Ei meidän kyyti lähtee. Aaaaah. Boom! Siihen suoraan sitä päin meni graati. Tää räjähtää vähän. Se mä katsois mua, se oli vihollinen. Hyvin katottu. Siinä et ole, sinä olet siinä, mutta et ole kauaa. Siinä, siinä, sä oot siinä, joo. Moro, älä nyt juokse karkuun, vaan anna mun tappaa sut. Antais mun nyt tappaa sut välillä. Niin. Bum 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 bum. Okei, tästä joo, kudis loppu pian kivasti. Pitää tarkasti ampua jotain päiviä. Ei robotti taas, tollasta, ei, ei, ei. Pium, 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 pium. Sillä on naulapyssy. Pium, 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 pium. Onks toi, tuolla joku vielä tyyppi? Mä olin siellä. Minä näin sen. Mä näin. Kuolen pian. Käytän nyt medikittejä. Ei oo medikittejä enää. Voi jumalauta, kun ne tulee sieltä niin läpi. Ei oo no niin nyt ei oo kiva yhtään ase. Niin joo, Voi herra jestas, nyt tästä ei tuu. No niin. Siihen kuolti. Kato, mistä asti joudutaan aloittamaan. Voi voi. Okei, nyt on ainakin aseita vähän. Jos katsoo mitä tää löytyy. Mä mennäs kyykyssä. Kyykyssä sinne pääsee. Vai eiks pääse? Mennäs tästä. Ne ei pääse sitten. Ei pääse sitten. Ei väkistä. Okei, tarttais kyllä vähän tota asetta. No, mennään kyykyssä sitten. No, sitten No, mene sinne. No, mene. Mene, mene, mene. Läski. Onks mä kyykyssä? Nyt olen kyykyssä. No on. Okei, meidän täytyy varmaan ottaa joku erilainen lähestymistapa. Pum, pum. No niin. Squad check in. Onks mä kyykys vielä? En. Pum, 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 pum. Wimps. Se on semmonen ihme paha mies tuolla. Mihin mä nyt jäin jumi? Hyhyps. Se lentää granaati! Ikävästi lentää. Hyppää, hyppää, hyppää. Älkää nyt ampuko mua, kun mä oon mun teijät. Okei, nyt loppu siitä, nyt on tämä asia vaan. Sinne granaatti sinne, niin siellä on kiva läjä porukkaa. Ottaaks granaatit yhtään sinne, niin medikittejä vielä. No missä mä oon nyt jumissa jäänyt? Okei, pian loppu tästäkin kudit sitten. Okei, joo. No ei. Okei, mä pistän Iisille tämän nytten.
Pakko pistää iisiksi äkkiä. Mä palaan sitten kun tää on iisinä. Pian nähdään, moro. No niin, jatketaan nyt, jos ehdittäis 15 minuutissa vielä tappamaan noin iisillä noin äijät sieltä. Bum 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 bum. Taas toi pistooli kumminkin käyttöön, kun tota... Mä en halus tuhlata näitä kaikki kuttei. Mä haluan tota... Tuhlata sitten muita aseja vähän tohon noin siihen pahan miehen ja siihen robottiin, mikä siellä nyt odotteleekin jo. Sinne heitä granaatin siinä. Sitten vähän lataa, voit ladata aseen osaa, se on kivasti. Kudit loppu pian. Juu, bum, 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 bum. Jumps. Bum, bum. Kuole, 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 kuole. Granaatti sinne, heitä. Bum, bum. Kaksi kutia vielä. Onko se iso robotti kuollut? Onko se kuollut? Onko iso robotti? Ei siellä, se ampuu vielä. No niin, hyvä, hyvä. Sinä siellä ampuu. Sinä ammut siellä vielä. Et kauan ammu, kun minä rapasin teka. Sinne minä rapasin pian. Minä tapa. No niin, sitten vielä konekivärillä lähdetään sitä. Ei se kyllä kuole millään. Miks se ei ole joku muukin mies? Pian pitäis lähteä niinku jollain nyrkeä tappamasta. No niin, viimeiset kudis lähtee. Pum, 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 pum. Okei, sieltä on niin, nyt loppuu pian kuditkin. Sitten me löytäisin lisää kuteja. Kuolkaa te sieltä niin. Sitten kun toi robotti on niin, no niin, siitä loppu kudit siitä. No niin, hyvä juttu. Sinne granaatteja on yksi. Sinne niin. No kivasti. Ih. Kun lähtee tälle, no joo, kivasti niin porukat täällä on, joo niin. Kuolkaa, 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 kuole nyt sinä siitä, niin, niin, sinä siitä myös, no niin. Vähän medikittävästä tällaista, noin. Sitten sinä siitä näin, oho, mä saatiin kute, hehehehe. No niin, tälle päästään tämä kohta läpi. Moi, moi, ahaa, kudin loppu taas. No niin, antakaa niitä kutee nyt vähän mullekin. Medikitti. Käytäs vielä yksi medikitti, näin. Combat shotgun ja pistetään joku pistoolin tilaa. Tarvitaan kuteja vähän. Black Hawkki. Mikäs sellainen? Submachine gun voidaan ottaa vaikka ton tilalle. Okei, mihin päin mennessä pitää minne? Tule alas, minä haluan kyytiä. Okei. Joo, tota... Jes, päästi vihdoinkin neljänteen tehtävään. Tässä tota, kolmas tehtävä on kivasti aikaa kestänyt jo. Aikaakin mennyt 13 minuuttia, niin tota, mä taidan jättää tähän. Niin, tota, vihdoinkin päästiin kolmas tehtävä läpi. Tääkin oli vähän tylsä partti varmaan, pahoittelut siitä. Veikkaan kumminkin, että tätä alkaa tulla pelottavammaksi nyt loppua kohti. Totta noin... muistakaa sitten tota, lähetellä vähän kommenttia ja... Voitte subata ja kaikkea kivaa tehdä, että tota... Ja kuten aina ennenkin, niin Feare voi olla vähän vähemmän, koska tota... Suoraan sanottuna vähän pelkään tätä peliä, niin... Mutta en mä nyt enempää tuhlaa teidän aikaa. Seuraavaksi jatketaan siis nelostehtävän voimin ja tota... Nyt se on siihen asti sitten moro!